Jupeke, Jeesu on tuo sidasettu, avensa kutu onko saa. Hapana rapiti kama Jeesu. Jupeke, Jeje ana Jeesi pani Jeesu. Jupeke, Nie alien venje kehu. Jupeke, Jeesu altua sidasettu, ovensa kutu onko saa. Hapana rapiti kama Jeesu. Jupeke, Jeesu pamojana sidaima. Jupeke, kwa usiku aleta salama. Jupeke, Jeesu ajua sidasettu, aweza kutu ongoza. Hapana rafiki kama Jeesu. Jupeke, kulinda Jeesu ju maminifu. Jupeke, anna tuta järisiä ensi. Jupeke, Jeesu ajua sidasettu, oveza kutu onkoza. Hapana rafiki kama Jeesu. Jupeke. Tänään on 7. päivä heinäkuuta 1990. Me olemme Takalan perhe, äiti Armi, isä Sauli ja pojat Joel, Miika ja nuorin on Kristiina. Joel on 14 vuotta, Miika 12 ja Kristiina 8 vuotta. Olemme olleet 3 vuotta lähetystyössä Tansaniassa ja nyt olemme olleet vuoden Suomessa ja lähtö on jälleen lähellä. 26. päivä on lento Lontoon kautta Nairobiin ja sieltä Tansaniaan. Ja tässä minulla on vieressäni Joel ja Miika. He ovat olleet Tansaniassa nyt 3 vuotta ja käyneet siellä suomalaista koulua. Aluksi meillä oli 1 vuoden yksityisopettaja, koska siellä ei ollut ketään muita suomalaisia lapsia. Mutta sen jälkeen, kun muutimme Mansa-nimiseen kaupunkiin, siellä alkoi suomalainen peruskoulu ja pojat kävivät siellä päivisin koulua ja asuivat kotona siihen aikaan, koska me asuimme samassa kaupungissa. Mutta sitten viimeisen vuoden asuimme Musoma-nimisessä kaupungissa ja sieltä on noin 250 kilometriä kouluun matkaa. Sen takia pojat joutuivat sitten asumaan koululla. Ja minkälaista oli tämä koulukotielämä siellä? Joel ensiksi. No, oli se vähän erilaista kuin muuten. Kuinka monta viikkoa kerralla asuitte siellä? 3. Ja sitten aina 1 viikko kotona. Ja tietysti siellä piti läksyt tehdä niin kuin normaalisti koulussa. Kuka huolehti läksyn teosta? Mä itse. Jokainen saa itse huolehtia. Ne. No tuliko tehtyä läksyjä? Tuli. Ja todistuskin nousi siellä vaan, että ilmeisesti lapselle tulee sellaista vastuuta sitten omasta elämästä, kun ei ole äitiänä hoputtamassa, että tehkääpäs nyt läksyjä, niin tulee ehkä sitten ihan oma-aloitteisesti tehtyä. Ja sitten Miika vähän sairasteli siellä koulukodissa. Mitäs sulla oli siellä? No yleensä mulla oli malaria. Minkälaiset vaivat siinä oli?
Oli okset, oli kuumetta ja sitten paha. No, muistuko silloin koti mieleen, kun oli kipeä? On kyllä ihan raskas. Olisiko ollut mukavampi sairastaa kotona? En nyt tiedä. No, siellä oli tällainen kuin Kaisu ja Kari Korhonen, koulukodin hoitajina, ja Kari oli samalla opettaja siellä suomalaisessa koulussa. Ja varmasti Kaisu piti teistä hyvän huolen, joo, vai mitä? Kyllä. Kyllä, joo. Että ei mitään puuttunut ja ruokaa ja juomaa oli ja kaikkia yltä kyllin. Ja Kaisu vielä oli kätilö ammatiltaan, niin hän osasi sitten hoidella näitä oppilaita. No, nyt sitten olemme olleet vuoden Suomessa ja miten teidän koulu nyt täällä Suomessa? No ihan hyvin. Entäs kyllä. Miikalla? No kyllä se täällä on hyvin mennyt, vaikka todistus vähän laskenut. Ei se niin paljon haittaa. Joo. Oliko sellainen sopeutumisaika ennen kuin opitte olemaan suomalaisessa koulussa? No oli se vähän. Siellä, koska Miika oli koko ajan ainut oppilas omalla luokalla ja nyt täällä Suomessa sitten oli 20 oppilasta samalla luokalla, oli vähän erilaista. Niin on. No, saitteko ystäviä Suomen koulusta? No kyllä, niitäkin tuli jonkun verran. Niin, no entäs Joelilla? No kyllä, niitä tuli. Joo. Ja nyt sitten, kun lähdemme Tansaniaan, koulu alkaa siellä 6. päivä elokuuta. Miltä tuntuu aloittaa siellä koulu? No ihan kivalta. Miikasta? Siellä on taas uusia, tai ne vanhat ensit kaverit on meillä. Ja sitten on tainnut tulla uusiakin. Niin. Joo. Ja ei pelota se jääminen koulukotiin? Ei, se on tottunut jo. Niin. Entäs Joeli? No ei se. Ja Kristiinakin oli Suomessa jo vuoden koulussa, mutta koska hän nyt menee vasta toiselle luokalle ja tämän johtajaopettajan kanssa mietimme sitä asiaa ja tulimme siihen tulokseen, että ehkä on parempi, että Kristiina on vielä kotona nyt tämän, ainakin jouluun asti tämän syyslukukauden, ja minä yritän sitten opettaa häntä sitten sen perästä kuulee, että kuinka se on onnistunut. Niin se meni niin buona, niin se meni niin buona, niin se meni niin buona. Na mi mi na sukuru, upendo umeni pa, ukofu umeni pa, upendo umeni pa, na mi mi na sukuru. Ni se meni ni buona, ni se meni ni buona, ni se meni ni buona, na mimi na sukuru. Tässä lauloimme Kristiinan kanssa yhden kiswahilinkielisen laulun, joita olemme oppineet tuolla Tansaniassa, kun olemme siellä kyläkokouksissa olleet. Ja Kristiina tykkää kovasti näistä pienistä kuoroista ja hän oli 4 vanha silloin, kun menimme Tansaniaan, ja koska on noin pieni, niin oppii hyvin tämän kielenkin, ja hänellä on sitten koko ajan ollut sellaisia tummia tyttöjä ja poikia ystävinä, ja tietysti kun päiväkaudet siellä leikitään yhdessä, niin kyllähän se kieli tarttuu pakostakin. Ja aluksi, kun asuimme Mansassa, siellä oli eri kaverit. Ja sitten kun muutimme Musomaan, niin siellä taas sitten vaihtui ystävät. Ja, mutta kun Tansaniassa on paljon lapsia, niin aina sieltä kavereita saa. Kuka oli sun paras kaveri Musomassa? Baatti. Missä se Baatti asui? Se asui meidän taloa vastapäätä. Niin, kun meillä on sellainen vuokratalo siinä ja ihan naapurit on lähellä. Kaikki on näitä tummia tansanialaisia nämä naapurit, ja Baatti asuu sitten yhdellä puolella siinä talossa, ja hänen äitinsä on sairaanhoitaja, ja isästä ihan varmaa tiedä, hän on joku sellainen liikemies. Ja siinä on sitten monta lasta. Mitäs ne lasten nimet oli?
Tero ja Boas ja sitten oli Sebastian ja Kilaukka ja Simo ja tuo... Sitten oli ne isot tytöt. Veronika ja sitten toi... Nyera ja sitten... Flora. Niin. Joo. Ja ne on nyt kirjoitellekin tänne Suomeen Kristiinalle ja Kristiina on sitten vastaillut ja ne piirtelee aina. Yleensä Kristiina lähettää paperit valmiiksi kirjekuoressa ja sitten ne tulee piirrettynä takaisin. Onko ollut ikävä Baattia? Ei paljon. Niin, Baatti on sellainen vähän vanhempi Kristiinaa, mutta aina leikkii meillä ja kun Kristiina on sellainen tummanukke, neikerinukke ja sitten vaaleanukke, niin sitten Baatilla on ollut aina tämä tummanukke ja Kristiinalla vaalea ja sitten ne on kantanut niitä selässä niin kuin afrikkalaiset ainakin kantaa. Ja, mutta afrikkalainen tyyli on se, että lapset joutuu myöskin tekemään paljon työtä ja siksi Baatillakin jää aika vähän sitä leikkiaikaa. Äiti aina tulee sitten pyytämään, että taas olisi sitä ja tätä asiaa, että pitäisi ruveta kotona tekemään työtä ja käydä torilla ja myydä banaaneja ja kaikenlaista. Ja nyt sitten kun menemme takaisin, niin mitä sä sanot siitä sun koulusta? Kuka sun opettajaksi tulee? Mun äiti. Niin kuin äsken tuossa jo mainitsin, niin Kristiina aloittaa nyt kotona sitten tämän kakkosluokan ja yritämme sillä lailla ainakin joulun asti mennä, että se on hyvä toisaalta tämän kisvahilinkin takia, niin saa leikkiä sitten näiden tummien kanssa väliajat ja sitten käydään siinä kotona koulua. Haluatko sä laulaa jonkun laulun vielä? Kristiina on opettanut näille tummille tytöille siellä paljon lauluja ja monta kertaa ne leikkii siinä meidän terassilla ja kerrankin ne leikki häitä. Siinä oli laitettu hienot morsiustytöt ja ne laulo sitten oikein sydämen pohjasta siinä. Siinä oli tämä katolilainen Baatti ja sitten muslimi Robi. Ja niin Kristiina opettaa niille näitä suomalaisia pyhäkoululauluja kisvahiliksi. Me voitaisiin joku laulu ottaa vielä, tai sinä voisit laulaa sen Jeesuksen rakkaus kisvahiliksi. Pendola Jeesu. Joo, no niin. Pendola Jeesu nila ajabu, Pendola Jeesu nila ajabu, Pendola Jeesu nila ajabu, ajabu sana, pana sana, sivesi kuli sunguka juu, zaidi kuli kompinkuni tsini. Sana, hapa duniani, pendola ajabu. Koska olemme lähetyssaarnaajina Tansaniassa, ilman muuta meidän tärkein työ on juuri evankeliumin julistaminen ja sen tähden me teemme myöskin matkoja kylille. Sen lisäksi, että siellä kaupungin seurakunnassa puhumme, menemme myöskin kylille sitten sitä mukaan, kun meitä kutsutaan ja kuinka sovitaan jonkun kansallisen evankelistan kanssa. Sauli on tehnyt varsinkin silloin, kun lapset vielä asuivat kotona ja minun täytyy olla kotona heidän kanssaan. Sauli teki paljon yksin matkoja tummien veljen kanssa. Ja nyt sitten kun Musomaan siirryimme, olimme jonkun verran Kristiinan kanssa myöskin mukana näillä kylämatkoilla. Ja aina kun lähdemme kylille, niin siinä on oma ruljanssinsa. Nyt meillä on onneksi iso auto, niin siihen sitten pakataan kaikki juomavedestä lähtien, vuodenvaatteet ja kirjallisuutta, raamattuja ja muuta kirjallisuutta. Ja sitten tietysti suomalaisille tärkeää täytyy olla kahvia, termospulloja, pullaa ja evästä mukana. Ja siellä perillä kyllä aina ruoka tarjotaan vieraille, mutta
hyvin harvassa paikassa tarjotaan kahvia ja se niin mukavasti virkistää aina näillä matkoilla. Ja jos Sauli on yksin ollut liikkeellä, niin hän on nukkunut yksin autossa, mutta perheen kanssa ei mahdu siihen nukkumaan, vaan meillä on ollut sitten joku muu majapaikka siellä. Ja nämä on sellaisia mielenkiintoisia matkoja ja ilo niitä on tehdä siinä mielessä, että kun vaan terveyttä riittää, mutta aina joskus käy niin, että näillä kylämatkoilla sairastuu joko malariaan tai johonkin vatsatautiin, sillä eihän se ruoka aina ole niin 100-prosenttisen puhdasta ja vaikka he keittävät sen ja se on hyvää ruokaa, niin kyllä siitä välillä voi jonkun vatsataudin aina saada. Sauli voi kertoa vähän omia kokemuksia sieltä kylältä. Niin, voisin eräästä matkasta kertoa, kun ensin sinne Mukumuun, mikä on meidän ihan näitä itäisimpiä työalueita. Mehän ollaan ihan siellä Viktorijärven itärannalla. Mutta joka tapauksessa se on niin kuin Pohjois-Tansania, enemmän pohjoisosaa. Ja siitä se meidän työalue sitten rajoittuu sitä järvestä sinne itäänpäin. Ja siitä olisi semmoinen toistaistaan kilometriä, parisaistaan kilometriä Mukumu-nimiseen kylään. Tai kaupunkiin, jossa me sitten oltiin koko armia, Kristiina ja minä yhden viikonlopun. Ja siinä välillä luonnollisesti, kun on pitkät matkat ja se Afrikan kuuma aurinko paistaa, niin yritetään sitten parkkerata, löytää sellaista varjoista, suojasta paikkaa. Ja jostain sitten löydettiin semmoinen suojainen puu, jonka alla sitten juotiin kahvita. Meillä oli siinä tumma kansallinen evankelista sitten mukana. Ja oli niin virkistävää päästä autossa hetkeksi aikaa ulos, vaikka aurinko porottaa kuumasti, niin sai siinä puun alla olla varjossa ja vähän virkistää itsensä kahvilla. Ja sitten kun tullaan sinne kylään tai tultiin sinne kaupunkiin, niin siellä sitten etsittiin sitä paikallista evankelista, joka siellä asusti. Ja hänet löydettyämme sitten hänen kotiinsa ajettiin ja siellä oli ensin tuliais sitten sellaiset pienet seremoniat. Ja jos se muistaakseni oli silloin ilta, niin sitten siitä haettiin sitä omaa majapaikkaa. Me nukuttiin norjalaisten lähetysasemalla. Heillä oli semmoinen vierastalo ja me nukuttiin siellä vierastalossa. Siinä on niin kuin 4 petiä pientä huonetta kohti. Ja sinne sitten tehtiin sitä yösijaa ensin ja kun oli se asia oli kunnossa, sitä lähdettiin takaisin sinne evankelistan kotiin ja hän laittoi siellä sitten ruuat riisiä ja mitä siellä syötiin. Ja koska riisihän on heille hyvin arvokasta ja kallista, se on yleensä maissi ja kala. Mutta taas siellä päin kaupunkia tai maaseutu, se oli niin kaukana järveltä, niin siellä ei ollut kalaa ja me veimme sitten kalaa mukana. Ostettiin sieltä Musoman torilta ja vietiin hänelle sitten sellaista paistettua kalaa, savustettua kalaa. Ja sitten hän laittoi riisit ja niitä eväitä, sitten syötin sinä iltana. Ja sitten nukkumaan taas sinne omaan majapaikkaamme. Seuraavana päivänä oli kokouksia lauantai ja muistaakseni oli sunnuntaina. Me oltiin siinä Mukumuun torilla sillä tavalla, että siihen oli poliisiviranomaiselta saatu lupa pitää kovaäänisellä kokouksia, kovaäänisen kautta kuuluttaa. Ja siihen ajoimme sitten auton siihen toisen laitaan toria ja pantiin kovaäänisesti sellaisen pylväiden nokkaan ja sitten alettiin laulaa siinä ja laulettiin ja pidettiin sitä kokousta, niin siellä tuli sitten jotkut henkilöt tulivat keskeyttämään, että onko teillä lupaa. Ja tämä evankelista näytti sitten, että meillä on luvat, että me saamme pitää ihan virallisesti tässä kokouksia ja hän hyväksyi sen ja sillä tavalla sitten päästi sitä tilanteesta. Ja ne kokoukset oli sitten pidetty ja ihmisiähän aina on läsnä, lapsia erikoisesti. Ja siinäkin oli varmasti satoja lapsia ja aikuisia ja sitten kauempana kuuntelevat ihmisiä. Ja siinä oli Mennoniittain sairaala, ihan olisiko ollut semmoinen pari kilometriä suurin piirtein kaupungin keskustasta meidän toripaikasta. Ja me käytiin vierailla siellä sairaalassa. Siellä oli semmoinen sairaalapastori, joka esitteli meille sitä sairaalaa. Ja me kysyimme häneltä, että kuuluiko ne kovaäänisesti
kovääniset meidän laulumme ja puheemme sinne sairaalaan. Hän sanoi, että kuului. Ja he kuunteli siellä sairaalassa sitä meidän puhetta, mitä me siellä torilla oltimme pitäneet. Et me ei tahallaan sitä tehty. Me ei tiety, että ne kovaäänisten kautta kuulu niin hyvin sinne kauas. Mutta hän sanoi, että kyllä hekin olivat kuulleet sitten sitä. Ja kun nämä kovaäänisyt oli suunnattu kaupungin yli, niin luonnollisesti sitten kaikki muut sillä välillä myöskin kuulivat, jos kuuntelivat. Kyllä Afrikassa yleensä ihmiset ovat kiinnostuneita ja heille Jumalan nimi ei ole mikään häpeä tunnustaa tai jotain hengellistä kirjallisuutta kantaa, raamattua kantaa. Se ei ole mikään häpeä, he tunnustavat kyllä, mutta kaikki eivät luonnollisesti tunne Jeesusta henkilökohtaisena vapahtajana. Ja nimenomaan tämähän on lähetystyön sanoma, viedä tietoa Jeesuksen sovitustyöstä ja siitä, että ihminen voi hänet vastaanottaa. Ja sitten nämä kokoukset, kun siinä Mukumussa oli sitten päättynyt, me välillä käytiin siinä erään semmoisen kurja heimoa olevan miehen kotona. Ja hän sitten parhailta lautasilta ja tarjottimelta tarjosi sellaista erikoismaissi-hirssipuuroa, joka paikallisen tavan mukaan tehdään niin sakea, että sitä voi sormin syödä. Sormilla syödään ja semmoisen pallon painetaan sitten peukalla koloja siihen kastiketta ja sitä syödään. Se oli heille suuri kunnia, että me olimme valkoisina tulleet hänen kotinsa vieraaksi. Ja siellä pidettiin sitten se viikonloppukokouksia ja palattiin jälleen sen pitkän kuuman Afrikan taipaleen sitten takaisin Mwanzaan ja oltiin kovin iloisia siitä Musomaan, että ja oltiin iloisia, että oli saatu siellä kylällä pitää kokouksia. Myöhemmin siellä sitten tämä evankelista on jatkanut työtä ja siltäkin kokouksmatkalta oli tuloksena useita uskoon tulleita ihmisiä. Tämä evankelista jatkaa siellä yhäti työtä ja tämä on yksi viikonloppu ja olemme kiitollisia siitä, että saimme olla heidän kanssaan työssä mukana ja tällä tavalla siellä kylillä. Nyt olemme sitten saaneet Suomesta kovaääniset, koska aikaisemmin meillä ei ollut omia, vaan me lainasimme ne Mansan työalueelta. Karkkilan ompeluseura osti meille kovaääniset ja olemme saaneet myöskin käytetyn kokousteltan. Ja nyt on sitten tarkoitus, kun menemme, niin aloittaa myöskin telttakokoukset. Ja näillä kahdella muulla työalueella, etelässä ja pohjoisessa, on todettu tämä erittäin hedelmälliseksi työmuodoksi. Ja ihmiset tulevat jo pelkästä uteliaisuudesta katsomaan, että mitähän siellä vaatemajassa tapahtuu. Ja monia on näinkin tullut sitten uskoon. Ja tämä on meidänkin harras toivomuksemme, kun menemme sinne ja saamme todella tämän telttatyön käyntiin. Ja sitten tämä meidän, nyt kun me palaamme sinne, niin meidän pääasenne tarkoitus minulla ainakin on, että me voitaisiin siihen kaupunki, jossa on vajaa 80 000 asukasta, Maaraläänin pääkaupunki, voisimme siihen rakentaa kirkon, oikein sementtitiilikirkon. Meillä on siihen piirustukset on valmiina, luvat on kunnossa ja rahoitus on kunnossa. Ja olen jonkin verran jo hankkinut sinne materiaalia Suomesta, joka on kontissa lähtenyt sinne. Ja sitten kentälle palattuamme tänä syksynä, niin heti alamme sitä rukoushuonetta tekemään. Ilmeisesti minä aloitan jälleen sen naisten työn, mitä jo pidin siellä. Ja kaupungissa nimenomaan yritämme tehdä paljon vaatteita ja pidämme myyjäisiä juuri tämän rukoushuoneen rakennusrahaston hyväksi, koska Suomesta saamme siihen avustusta, mutta kuitenkin kansalliselle seurakunnalle jää siitä oma pieni osuutensa ja he eivät saa mitenkään muuten sitä kasaan tätä rahaa, vaan yritämme tehdä vaatteita ja olen saanut Suomesta käytettyjä poljettavia ompelukoneita ja nyt niillä sitten sujuu ompelu sukkelampaa ja heti kun pääsemme maahan yritämme aloittaa näiden vaatteiden teon ja sitten pidämme oikein hyvät myyjäiset jälleen ja leivomme munkkeja ja teetä, tarjoamme siellä ja näitä vaatteita myymme ja toivottavasti saamme jälleen sitten sievoisen summan tähän rakennusrahastoon. Siku moja Jesu ataroli. Siku moja Jesu ataruli,
sikumoja Jesu ataruudi, asi fiue mokosi. Setani atapunka keresani, setani atapunka keresani, setani atapunka keresani, asi fiue mokosi. Sisi tuta impa halleluja, sisi tuta impa halleluja, sisi tuta impa halleluja, asi fiue mokosi. Jeesun dienjia ja osima, Jeesun dienjia ja osima, Jeesun dienjia ja osima, asi fiue mokosi.